Joo, tuohon kun se minä nyt laitan tuon... tuohon laitan nyt tuon Windows Ultimateen. Windows 7 Ultimateen. Mulla on yksi tuota... 7 tuo lisenssi vielä jäljellä. Niin minä laitan Ultimateen tuohon ja tuota... Että itse asiassa on mulla vielä yksi vielä, niin... Vieläkin yksi tuo... 7 lisenssi ja tuota... Tanuissa on nyt Ultimate on tuossa ja tuossa on mikä 7 se tuossa. No tuossa on joku 7 se taittava se mikäs vittu se onkaan se tavallaan. No se on joka tapauksessa se joku. Tuota. Mutta minä laitan sitten paremman tuohon koneeseen sitten mikä tuossa on niin tuohon Linuxi. Kävin noita kirjeitä viemässä vielä postiin. Elikkä ensi viikolla tulee sitä kirjeitä. Tuossa missä lukko tuo vitoni, niin tuo lähtee sille taastakuvan tekijöille 5 tarvoa. Tuossa on nyt 5 kirjettä. Ja tuolla on vielä 2. Tuossa on tuossa pitää jollekin vielä lähteä jotkin. Minä vien näitä kirjeitä postia. Sitten minä lähden naimaan. No enkä mene. Se oli vitsi. Tuolla ottaa chiksi pimpsa paljana. Minä lähden nuolemaan sitä. Minä lähden nuolemaan sitä nytten. Minä nuolen sen pillua ja persereikää. No enkä nuole. No en tosissaan nuole. Ei, Bruno sinä tulee. Vittu kynää on tiedä. Jotain kynää jäänyt tänne. Minusta on vähän tylsä kotona juo tuolla kahvia, niin minä olen täällä pyörätiellä nyt. Täällä pyörätiellä juon kahvia. Ei jaksanut kotona juo kahvia, niin minä tulin tänne. Mulla on täällä tuoli. Tuoli, niin minä... Minä on täällä nyt täällä pyörätiellä. Tiellä on kahvilla ja näin poispäin. Tuo tulee raikkassa säässä. Nyt on kahvit juotu. Työ siellä sulta nyt päättää seuraavan paikan, missä minä käyn kahvilla. Tuolin kanssa ja... Natan tuolin mukka ja... Menen jonnekin kahville ja työ sulta päättää, että mihinkä minä menen seuraavan kerran islamissa kahville. Ehdottakkeen. Minä menen mihin tahan kahville, mihin ehdotat. Tuolin ja näiden kanssa.